Hyvää päivää edellisin kuulijat. Käydään me analyytikko Jesse Kinnusen kanssa läpi Suomen hoivatiloja rautalangasta vääntäen. Sulla on tullut sijoittajilta paljon kysymyksiä sekä Inderes Kuuassa että esim. Sijoitusmessuilla, niin mitkä on siinä päällimmäisiä kysymyksiä, mitä sijoittajilla on ollut Suomen hoivatiloista? Yleensä ottaen sijoittajan aika vaikea ymmärtää Suomen hoivatilan liiketoimintamallia. Yhtiö tosiaan ei pelkästään omista kiinteistöjä vuokraa niitä, vaan myös rakennuttaa niitä. Joo. Ja myös sitten tätä yhteen tuloslaskelmaa, että usein sekaannuksia, että se usein on käyvänarvon muutoksia, jotka on suurempia kuin liikevaihto, niin sijoittaa vaikea ymmärtää sitä, että mistä se oikein muodostuu ja miten tämä kokonaisuus toimii. Joo. Niin pyritään tässä nyt käymään vähän läpi sitä, että mitä se Suomen hoivatila tekee, mistä sen tuotot muodostuu, miten me nähdään se osakkeen arvostus. Joo, käydään näitä läpi ja ihan lopuksi mä aion kysyä myös Jesseltä sotesta, koska se aiheuttaa toista hämminkiä tämän osakkeen suhteen. Tässä on meidän edessä hoivatilojen tuottokomponentit, niin mitä tarkoittaa kiinteistön vuokratuotot, mistä ne tulee konkreettisesti? Joo, eli kiinteistön vuokratuotot on yhtiön omistamien kiinteistöjen vuokratuotot, jossa se on niin vuokrasopimuksen. Hän on tehnyt usein pitkiä sopimuksia, 15 vuoden määräaikaisia vuokrasopimuksia, ja siellä on vuokralaisina on kunnat, julkinen sektori, ja sitten nämä yksityiset hoiva-operaattelit, vähän niin kuin esimerkiksi niin kuin Esperi Care, Attendo, tämän tyyppisiä. Joo. Ja tämä on niin kuin kasvavista perusteista tuottoa, ja tämä on niin kuin matalariskisen tuottokomponentti hoivatiloille. Okei. Mitä sitten tuo rakentamisen kehityskaate? Joo, eli tässä on se, että tosiaan hoivatilat ei pelkästään omista vuokraa kiinteistöä, vaan he rakennuttaa niitä. Mm. Ja on aika merkittäviä summia, että meistä tänä vuonna yhtiö on investoinut meidän arvion mukaan on 75 miljoonaa euroa rakennuttamiseen. Ensi vuonna itse asiassa tämä kasvaa sitten niin kuin melkein 100 miljoonaa euroa. Eli jos tämä voisi olla niin iso oikeastaan, että tämä voisi olla erillinen oma pörssiyhtiö. Ja silloin, jos tämä olisi oma pörssiyhtiö, niin kukaan ei kyseenalaista näistä näitä kehityskatteita. eli niin luottaisi enemmän. Joo. Kehityskatteellinen on siis sama, että jos mä nyt valmistan päiväkodin, ja se tulee maksaa 100 euroa, mutta mun mennään sen rakentamiseen 80 euroa, niin se 20 euroa on se kehityskaate käytännössä. Kyllä, just näin. Tämä on aika merkittävä liiketoiminta yhtiöllä. Tosiaan yhtiöllä on oma arkkitehti- ja suunnitteluosaamista ja lähtee niin ihan tyhjältä niin kuin maapläntiltä, hommataan tontti, suunnitellaan se, hommataan siihen rahoitus, hoidetaan siihen yksityön, käydään hankekeskustelut kunnan kanssa, hoidetaan siihen yksityön operaattori ja sitten rakennetaan se tyhjästä se hoivakiinteistörakennus. Okay. Tämä on tosiaan niin avaintakäteen periaatteella asiakkaille. Eli ihan niin tyhjästä saadaan valmis hoivakiinteistö. Eli yhtiö ei itse rakenna, eli siellä ei niin ole rakentamista, mutta se rakennuttaa. No tässä saa sitä kehityskatteja. Tämä on aika suurin katte ollut historiassa, että ne on meidän arvion mukaan ollut tuommoiset noin 20% viime vuosina. Mutta me arvioin, että pikkuhiljaa kilpailun kiristymisen takia hiipuu tuonne noin 15%, että se kermat on kuorittu tavallaan sieltä, ja parhaat tuotot on jo saavutettu. Okei. Mikä sitten toi viimeinen, tämä on ehkä yksi hämmentävimpi myös, niin mitä ihme tarkoittaa tuottovaatimuksen lasku? Joo, eli kiinteistö arvostaa tyypillisesti tuottovaatimuksen perusteella. Ja nyt mitä on tapahtunut Euroopassa on se, että kun korkomarkkinat on saanut saatavissa järkeviä tuottoja, niin paljon rahaa on siirtynyt kiinteistösektorille, koska sieltä saa vakaata tuottoa, ja se tuotto on ollut Suomessakin noin 6% 50 vuoden aikana. Joo. Ja koska siellä on kysyntä kasvanut näissä kiinteistösijoituksissa, niin se on tuottovaatimus mennyt alas, eli kiinteistöjen hinnat on kasvanut, koska kysyntä on noussut. Mm-hmm. Ja siellä on sitten viime vuosina tämä tuottovaatimus on laskenut. Ja katsotaan niin Suomen hoivatiloja, niin heillä on muun muassa oli 2014, kun oli melkein 8% tuottovaatimus. Sitten se laski 7%, ja nyt se oli viime kesäkuussa oli 6,6%, ja se on tullut alas. Ja ne on meidän mielestä edelleen suhteellisesti korkeita verrattuna muiden maiden hoivakiinteistöihin ja myös muihin kaupallisiin kiinteistöihin Suomessa. Nehän niin siellä on laskuvaraa. Ja me ollaan myös havaittu, että markkinoilla tehdään tällä hetkellä kauppaa tuottovaatimuksessa, mitkä on 5% jotain. Okei, eli selkeästi alles. Eli nähdään, että tämä on hyvinkin konservatiivisesti hinnoitetaan Suomen hoivatilojen kiinteistöportfolio ja nähdään, että ne tulee laskemaan. Me ennustetaan 6,5% tämän vuoden lopussa ja sitten 6% ensi vuoden lopussa. Okei. Tämä on hyvä muistuttaa, että kertaluontoinen tuotto, me ennustetaan, että tulee vaan vuonna 2018, pikkasen vuonna 2019, ja sekä ne tuottovaatimukset pysyy pitemmällä aikavälillä matalalla. Eli ei lähde niissä nousupaineita myöskään. Joo. Mutta tämä on niinku kertaluontoinen tuotto, ja sitten myös tämä laskennallinen, eli tämä ei ole kassavirallinen tuotto. Aivan, eli se ei tule riihikuivana käteisenä sinne kassaan, vaan se on nimenomaan näkyy vaan siellä taselaskelmissa. Kyllä, ja tämä voisi sanoa, että tämä on myös niinku riskisen tuottokomponentti yhtiöllä, että tämä on niinku osittain spekulatiivinen, mutta me pidetään sitä todennäköisenä, että näin tulee tapahtumaan. Aivan. Ja katsotaan tuottokomponentteina itse asiassa, Suomen hoivatilojen ensi vuoden tulos niin on aika tasainen näiden keskellä, eli näiden niin osuus on about kolmannes. Okei, mutta pitkässä sijoituksessa paino tulee olemaan kiinteistöjen vuokratuotoissa ja jonkin verran myös kehityskatteessa. Joo, kyllä. Eli niin siinäkin rakennuttamisessa se, että se hiipuu pikkasen, tämän vahvan kasvuvaiheen jälkeen se hiipuu pikkasen, tuonne noin 30 miljoonaa vuosittain näitä kehityshankkeita. Okay.
koska se pystyy meidän edustan mukaan siihen, maksimissaan siihen ilman oman pääoman keräämistä markkinoilta. Joo. Miten sitten? Siirrytäänkö seuraavaan slaidiin? Joo, siirrytään ihmeessä. Tässä on, tämä on hieno havainnollisuus. Joo. Mitä tästä tapahtuu? Joo. Eli tässä on kuvattu tämä nettovarallisuus eli NAVI. Eli se tarkoittaa käytännössä tämän kiinteistöportfolion arvo vähennettynä nettoveloilla ja sitten oikaistu laskennallinen verovelka. Eli se on pikkasen eri, se on niin oikaistu oma pääoma. Joo. Eli onko se käytännössä, jos Suomen hoivatelijat päättäisi tänään lopettaa, laittaa pillit pussiin, he myy kaikki kiinteistöt ja sitten purkaa sen koko yhtiön, niin sijoittajat saisi sen NAVin verran rahaa back-yhtiöstä? Joo, kyllä. Tässä on sitten kahdella muuttajalla, kun tässä on aika ja sitten euromäärä. Eli tässä on se näkyy, että tämä osakohtainen NAVi, tässä on niin kuin varma kasvu. Eli se kasvaa meidän ennusteessa tuonne 7-2 euroon. Okay. Ensi vuoden lopussa meidän tämän vuoden ennuste on 5,6 euroa. Ja se, miksi se kasvaa on se, että yhtiöllä on näitä rakennushankkeet käynnissä noin 100 miljoonalla eurolla. Mm. Ja tämän usein sijoittajat unohtaa tämän, että kuinka miten merkittävä se on se hankekanta, mikä kehittyy. Ja sitten myös tämä tuottava tämmöisen lasku on ajurina siinä. Mutta tämä, niin nähdään, tämä on niin varma tänne 7-2 euroon. Okay. Nyt tämän osakekurssi on tuommoista noin 7,5 euroa. Eli se arvostetaan niin ylitän NAVin, mikä kasvaa 2018. Aivan. Mutta me nähdään sitten, että tämän yhtiön käypä arvo on ylitän 7,2 euroa. Meidän tavoitehinta on 9,1 euroa, eli me nähdään, että se on perusteltua tämä vahva NAVin kasvu ja tuotto huomioiden, että se arvostaa yli sen nettovarallisuuden. Aivan, eli kasvu on varmaa ja erittäin voimakasta, millä perustellaan tota. Joo, tässä maailmassa mikään ei ole varmaa, mutta matalariskistä sanotaan. Joo, matala ja totta, paremmin muotoiltu, matalariskinen. Siirrytäänkö seuraavaan slaidiin, koska se osin selittää myös tätä, miksi se on arvostettu yli NAVin, niin joo. Tässä on, puhutaan tuotosta ja tuottovaatimuksista, mutta ihan ensimmäinen tuo ylirivi, niin mitä tuo tuotto tarkoittaa? Joo, ehkä tämän, niin kuin, tästä yhteyttä on se, että tässä on niin kuin, myös se, että miten me yleisesti arvostetaan kiinteistösijoitusyhtiöitä, miten me niin arvotaan niitä. Tässä on kaksi komponenttia, se on tuotto ja tuottovaatimus. Tuotto on ensinnäkin helpompi, se on tosiaan oman pääoman vuotuinen tuotto. Mm-hmm. Eli me ollaan ennustetaan, että Suomen hoitajalassa vakiintunut tuonne 10% pidemmällä tämän voimakkaan kasvuvaiheen jälkeen. Mm-hmm. Tässä on sitten toinen verokkiyhtiö, se on Citycon, kauppakeskuksen jopa kiinteistöyhtiö. Heillä me ennustetaan, että se on noin 6,4% se oman pääoman tuotto. Okay. Sitten tässä on tuottovaatimus. Eli tässä esimerkiksi meillä on itse asiassa sama tuottovaatimus molemmille yhtiöille 8%. Ja mistä tämä tulee, niin tämä on itse analytiikon subjektiivinen arvio. Tässä on erilaisia malleja, joita voi määrittää, missä CapiLassa-pricing model loppupeleissä on niin kuin oma sijoittajan oma arvio, miten se määrittää tämän tuottovaatimuksen. Se tulee riskin perusteella. Okay. Tässä voi jossain sijoittajat sanoa, että hei, miten voi olla yhtä riskinä Citycon, jolla kiinteistöportfolio käy varmaan 5 miljardia, Suomen hoivatilalla on 250 miljoonaa, ja se on niin kasvukertainen se ero. Yep. Mutta johtuu sitten tästä niin kuin asseteista ja tästä riskiprofiilista, että nähdään, että Suomen hoivatilalla on keskittynyt hoivakiinteistöihin, jonne pitkät vuokrasopimukset, me nähdään, että sen niin kuin kokonaisriskiprofiili on sama kuin Citykonilla. Aivan. Mistä sitten juontaa tuo tasearvostusero? Joo, eli tässä tulee, että miten tätä sitten pitäisi arvottaa suhteessa omaan pääomaan. Tämä tulee niin tulostunnan kaavalla, että millä tasolla se pitäisi olla siihen suhteessa siihen omaan pääomaan, jotta sijoittaja saisi sen tuottovaatimuksessa 8%. Mm-hmm. Tässä, koska hoivatilojen tuotto on korkeampi kuin tämä tuottovaatimus, se pitäisi arvottu yli tämän oikeastaan omaan pääomaan, eli 1,25 tulee tästä. Okay. Mutta että Citykonilla tämä on tuotto on alle tämän tuottovaatimuksen, jolloin sitten tämä pitäisi olla meidän näkemyksessä 0,8 suhteessa tähän oikeastaan omaan pääomaan. Aivan, pääomaan. Eli alle sen NAVin käytännössä. Kyllä. Ja tästä tulee myös tämä meidän Suomen hoivatilan tavoitehinta, eli se NAVi, mikä kasvaa 7,2 euroa ensi vuonna, ja siihen tämä 25% preemio, sitten tulee tämä 9,1 euroa. Okei, no nyt ainakin tavoitehinta selitetty, aika rautalangasta vääntään. Jos vielä herää kysymyksiä, niin Indes kuvaahan lisää niitä. Tähän ihan loppuun mä haluaisin nyt vielä kysyä, sote on ollut semmoinen, mitä ihmiset ihmettelee, niin kuinka kriittinen sote on Suomen hoivatiloille? Kuinka paljon sote vaikuttaa Suomen hoivatilojen liiketoimintaan? No mä näkisin, että se on heille kasvuoptio. Eli katsoo Suomen hoivatiloja, heillä on, ei kerro tarkkaan, mutta heillä on suurin puolet on päiväkoteja ja puolet näitä tehostunut palveluasumisen hoivakoteja. Ja päivähoitoahan tämä ei koske tämä sote. Mm-hmm. Ja se niin kuin elää omaa elämäänsä. Ja sitten tässä, mitä tässä tehostunut palveluasumisen hoivakodissa on tapahtunut jo, että siellä yksityisten osuus on yli 50% jo nyt. Eli se tavallaan se yksityistäminen on tapahtunut jo ilman sotea. Ja se markkina elää jo nyt ja yksityistyy ilman tätä sotea. Me niin nähdään, että soteen mahdollinen lykkääntyminen ja muut niin ei vaikuta negatiivisesti Suomen hoivatiloihin, mutta sitten jos se saadaan läpi, tulee tämä valinnanvapaus, niin se voi olla tämmöinen niin kasvuruiske, kasvupiristys. Että nämä yksityisoperaattorit lähtee investoimaan sen myötä voimakkaammin tähän markkinaan, kun tarjoaa lisää kasvumahdollisuuksia. Okei.
Mutta tavallaan se puhutaan, että on ikään kuin bonus tai optio. Eli jos sote ei ikinä edes toteutuiskaan, niin Suomen hoivatilat kasvaa silti. Kyllä. Eli se ei ole, se ei ole tavallaan kriittinen yhtiön kannalta siinä mielessä. Ei. Okei. Kiitos Jesse. Hyviä kommentteja ja kiitos kysyjille Indeskuvassa ja messuilla tietysti. Toivottavasti tämä avasi Suomen hoivatiloja teille enemmän sijoituskohteena ja toisaalta avasi myös, miten me hinnoitellaan kiinteistöyhtiöitä ja Suomen hoivatiloja nyt erityisesti. Ei mitään. Kaikille oikein hauskaa päivän jatkoa. Jatkoa.